Elena halki ranta, Nikolamme talviuimarit Saimaa Latu, meriuimarit Oulusvaaran Latu ja meriuimarit siellä valmiina. Riisukaa vaatteet. Paikoillenne. Tuo Maria Kaija. Sano aina. Onko rata kolme tänään? Maria vahvoin. Hienosti rytmikkäppi määrätietoisesti hän vetää rata kolme. Maria läpäyttää valkoiseen vastaan ja näin kaikilta aika ylhäällä ja kuulemme voittajan ajan. Tämän erän voittaja on meriuimareiden Maria Pulkkinen tuloksella 31-61. Toisena meriuimareiden Toimi Pulli tuloksella 34-18. Kolmantena Saimaan Ladun Kaija Katainen tuloksella 34-91.